Perkele, mä en voi kimmata yhtään. Mun pakko pitää semmonen pieni hipputtelu. Toivottavasti menee, tää on niin kumminkin loppuun kuin iso puoli päällä. Tai pieni puoli, mutta mä voin jäädä jälkeen, koska tilanne ääniä. Ajaa kippauskulmaa. Ei siinä mitään, kyllä mä perässä vaan perkele. Tää pakru oli niin paljon pahempi kuin voi olla. Käy liian viisoksi nää vittu vaihteet saatana. Niin vuosesta perkele ajaa ojassakin. Sitä kyntää ojassakin perkele, ei se on niin justiis. Me ollaan muuta koukus kiinni. Oli vähän voimaa. Kaikki varmaan tulee perässä, mutta siis kaikki ei jonnekin jälkeen saatana. Vittu, ne tulee tietä pitkin. Saanko revittää sun teltan päälle? Juu, et. Siellä on läppäri ja se ei oo mikään Soneran kovakuorinen. Voi vittu, ihme kovakuoriaisia sulla.